kun se on tämmöistä jäidenlähdön aikaa. 18. päivä huhtikuuta 2018, niin tässä ne täällä näitä Hartaasilältä ja tuoltakin tästä Toppilansalmen tuolta reunolta lähtee näitä viimeisiä jäälauttoja. Täällä jäälautta saapuu tuolta Ylähivoksilta. Siinä se tulee ja melkoista haipakkaa se mennee. Virta. Virta tuo, virta vie. Tällähän katsotaan, seurataan kun törmää siihen. Se on kääntynyt tuo poikittain tuo entinen, mutta antaneeko tämä sille vauhtia sinne? Kyllähän ne siitä sitten törmäilevät aikansa ja lähtee sitten merille törmään. Jaa, ja Mikkokin ottanut sieltä naru irti, niin kylläpä ne siitä, ei ole vielä yksi naru. No nyt tapahtui törmää. Joo, mahtavan näkee. Siellä se painaa tätä. Saattaa olla, että se painaakin tämän laavan, kun siitä oikaisee tuolta ja siitä ne siihen rinnakkaan. Ei kyllä nyt lähti kääntyy tuo perä. Poikittain ne jää kummakin niin kauan kuin tuo keulimaise tuolta lähti. No sinne tulee paine. Kyllä ne sieltä keulakki lähti. Ja aurinko sulattaa. Näin taas täällä. Näkymät. Toppila Harburi. Harburi.